Lähdettiin täältä läheltä Helvetin kansallispuistoa. Mikähän tämän paikan nimi oli? Mä pistän tuohon kuvaukseen ja sitten en muista. Tää oli geokätkö. Täällä on tämmösiä luolia. Ne joutuu laskeutumaan tuon yksi geokätkö. En tiedä pääseekö tuota. Pääseekö tuota läpi? Katsotaan. Ei pääse. Tuommoinen onkalo, vaan se jatkuu aika syvälle. Tässä on näitä muitakin onkaloita. Tuosta nyt läpi pääsisi menee, mutta tuonnekin jatkuu pieni onkalo. Mä vittin ruveta noihin väleihin itteeni jänkeen. Tossa on kans vähän matkan päässä yksi. Olisikohan tää joku puolitoista metriä pudotusta tänne. Pitää kiivetä. Tollanen aukko ja tässä menee nyt enemmänkin. En nyt viitti ruveta kattelemaan. Koirat on tuossa asutun autossa. Ja täällä on kanssa yksi onkalo. Tuosta pääsee läpi menee ja täältä pääsee kans läpi. Meikä luulen, että se kätkö on täällä, mutta mäkin on monta kertaa täältä mennyt, mutta olen ajanut auton ohi, mutta en ole ikinä tässä tullut käytyä. Tuossa on semmoinen levenne, mihinkä pystyy auto jättämään noin. Mitähän se toisi 100 metrin päästä? Ai vittu tota rannetta. Nyt että mikään huono kinttunen kyllä läpi menee. No, läpi mentiin kumminkin. Oli kiva geokätkö tossa noin. Siinä voisi olla noita onkaloita enemmänkin. Mitenkään täältä nyt pääsee sillain pois, että eläviän kirjoilla vielä. Onhan tuokin noita onkaloita. On tää aika iso. Katsotaan, saataisko tosta. Tää on aikamoinen pudotus tuota. Niitä menee onkaloita tässä vähän enemmänkin. Tämä on tämmönen paikka.